Tero Nieminen, ottelu ohi ja taululla 2-2 Narun kerran vastaan. Jännä peli, päävalmentajan kommentti. Jännä ja tasainen peli minun mielestä, että Narukerä ehkä hienokselta eka jaksoa hallitsi ja minun mielestä me oltiin sitten toisella jaksolla painostavampi. Toki siinä varmaan vaikuttaa se, että tuossa puolustusasemissa niin sitä helposti käy Narukeräys silleen, että ajautuu niin kuin tavallaan puolustuspolle. Ei niinkään uskon, että halusivat hallita pallon, mutta me pystyttiin antamaan painetta vähän sitten varsinkin jakson lopussa. Ja saatiin riittäviä paikkoja, maalitekoja ja onneksi saatiin tasoihin. Kyllä, kyllä. Jotenkin näytti siltä, että Veitaren peli oli paremmin uomissaan kuin ehkä aikaisemmin on nähty. Hyvä vastusta herättä. No varmasti panos. Panos on joka pelissä, mutta niin, tietysti meillä oli nyt lähelle jo niin kuin kaikki koko kokoonpano, mitä meillä on mahdollista saada. Niin hyvä sekin aina vaikuttaa. Juuri näin. Ja, tiedän, että et sä juurikaan tuomareita kommentoi, mutta mitä sanot Kaipian otteesta tänään? No ei, minun mielestä siis jokainen meistä tekee pieniä virheitä, mutta minun mielestä kaikki meni kohtuun niin kuin 50-50. Ei minun mielestä kumpikaan joukkoja voi mennä tuomareita taakse tässä. Juuri näin. Ennakoidaan sen verran vielä huomista. Botnia tulee tänne kisapuistoon kello 13. Tästä hyvät evät mukaan huomiseen. No joo, tämä antaa henkeä meille paljon. Juuri näin. Hyvä. Kiitos Tero. Joo, kiitos.